Terve vuos. Arvatko, mitä on tässä? Minä näihin vanahoihin ovin panen itse suunnittelemaan tarra. Sitten panen ne uudet tarrat sitten niihin uusiin ovin. Nämä laitan nyt tuohon. Metsämän trukkin, haulin trukki, haulake trukki. Haulake, eli tässä on niinku transportaatiohommo tässä. Minä tämä on varmaan monet ihmettä, mikä tekee englanniksi, mutta kun tämä on kansainvälinen brändi on tämä metsä, mutta tiedän vaikka tullut Amerikkaan keikka, niin on näkevät siellä, että nyt on trucking haulin miehiä. Haulake trukki. Niin. Nappan tähän. Uusin ovin panen sitten ne uudet. No nyt panen tähän väliaikaista, kaikki on vaan. Haulake trukki. Haulake trukki sitten. Pitäis nyt saa siihen jotenkin. Itijäkki tuohon kohti. Tuohon kohti. Haulake trukki. Mitenköhän tämä nyt onnistaa? Haulake trukki. Mitenköhän tämä nyt onnistaa? Tästä tuohon kohti. On se suurin piirtein suorassa. Asia. Kansainvälinen kuljetusliike on nyt, kun on tarrat ovissa, orattavissa. Verrattavissa on DHL, saatana. Siinä se. Ja nyt toiselle puolelle. Kansa haulake. Haulake trucking on sitten Mersu haulake trucking. Tuolla trucking miehi. Haulake trucking miehi. Haulake trucking. Tuulo tuhansia poforeita sekunnissa. Haulake trucking miehille. On ei haittaa tuuli haulake trucking miehille. Perri. Haulake trukki. Haulake trukkin miehi. Virta vie, virta tuo, vaikken seiväs kankia nää. Virta vie, virta tuo, on seiväs kanki mulla vain. Lallallaa, lallallaa. Haulake trukki. Mitenkä se tuli tuolle puolelle? Kävän malloomassa. Haulake trukki. Haulake trukki. Tuo onnistui ihan hyvä. Sitten mä sen mennään sille päin seinään. Haulake trukki. Ei saisi mennä. Huonon kuvan virmasta antais haulake trukki mennä pieni. Natuo. Haulake trukki. Haulake trukki.
kylttimaksilta, niin näitä saa itse suunnitella siellä tuon tarran ja tuota tulostavat eikä hyvin paljon maksa. Vähän hupitarrahan tämä nyt sillä tavalla on, mutta haulaketrukki. Nyt ollaan haulaketrukkin miehiä, eikä itkuaatu. Tuolla sisälläkin on uutta. Haulaketrukkin homma on sielläkin. Katsotaan, kun näin vien nuo tarvikkeet pien pois, niin katsotaan haulaketrukkin homma. Sisälläkin haulaketrukki. Haulaketrukki. Katsokee tuota tekstiä sen aikaa. Katsokee noita sanoja ja painakaa ne sydämeen. Haulaketrukking, niin nyt on haulaketrukki. Haulaketrukking homma nyt. Eikä itku aalta, haulaketrukki. Haulaketrukki. Joko muistatte nuo sanat, että painatte ne sydämeen. Joko muistatte, haulaketrukki. Nyt on haulaketrukkin miehiä. My English watches, I can say that if I get a delivery job in just like New York. So everybody knows that I am haulaketrukkin man now. Delivery transportation man in the truck, in the haulak, in the car, in the low heavy load, much heavy load. Oh yeah baby. Tuotaanpa sitten sisällä on tällä kansan nyt jännittäviä uutuuksia. Uskallanko minä näyttekään näitä? Tällä mennä on sontahousu. Sonta mennä heti housuun minä näytän. Nyt se jää se haulaketrukkin, se lasta pitää panna tuonne mukkansa. Liimellä tarroja, niin tuota aina ajaissaan sopliimata aina vauhissa, niin sopliimata aina tarroja, kun tullut semmonen aina. Mieleen usein aina tullut, nyt pitäisi liimata tarroja. Nyt kaikki asennossa seisomaan. Nyt tullut se uudistukset tässä ohjaamossa. Nyt on semmoiset tarrat, jotka kestää. Siinä on vaihdelaatikon. Se on se minun tarrat ei pysynä. Nämä saattaa pysyä nuo. Siinä on se. Tuossa on sitten, ne on starttinappulan paikka ja sitten on virtakytke avaimesta. Ja sitten on tuo piävirrasta vielä maininta on siinä. Siitä. Kaikilla haulaketrukkin miehillä pitää olla tämmöiset tarrat. Luonto vaatii sitä. Tuota, on niinku välttämätöntä, niin haulaketrukkin miehillä pitää tämmöiset tarrat. Haulaketrukkin vehkeet. Muuten ne on kyllä hyvänlaatuisia tarroja tullut haulaketrukkin tarroja kylttimaksilta. Miten Ruotsissa vai missä helvetissä se on? Olkoon vaikka missä, mutta hyvänlaatuisia tarroja tullut sieltä ja halaavalla. Niin nyt on niinku semmonen ammattimaisen näkö, haulaketrukkin miehen näköinen on tuo ohja. Kaikilla haulaketrukkin miehillä pitää tämmöset tarrat olla. Jos ei oo, niin tilatkin. Jos ootte haulaketrukkin miehiä, niin kuin kaikki kuorma-automiehet on haulaketrukkin miehiä, niin se on niinku englantia, se tarkoittaa, että niinku haulaketrukkin. Trukkin homma on paljon silloin. Ihmishirviöille. Haulaketrukkin homma.
siinä on tuo haulaketrukki. Siinä on haulaketrukki. Noin. Joo, ja nyt on tämä. Tuo pitää kyllä muuttua vielä minun kun löyvän sopivan ruuvin. Tai lyhennän tuon ja hitson siihen piehän, niin tuon. Tässä on tuon niin. Tämä on nyt ei vähän, niin kuin, vähän siistimän näköinen, ei niin reuhota nuo johot siinä. Ei haulakeet trukkimiehillä ei saa johot reuhottaa. Niin kuin edellytys siihen, jotta pääsee haulakeet trukkimiehiksi. Eihän sitä muuten haulakeet trukkimiehiksi pääsisikään. Nyt pääsee niin kuin haulakeet trukkimiehiksi. On tämmöset niin tämmösiä järjestettä tänne. Haulaketrukkin hommia minulle. Tän on vehkeet kasata tuohon. Tänään menen sitten olisin käynyt karviosta kiisseliä, mutta en minä kyllä lähde tänään ennen. Tää käyvät moro. Tuo ei mene ennen ole. Nyt on haulakeet trukkin. Eikä, katsotaan nyt, tekee tämä värkki, eikä että mä tulleen nyt se tuttuas. Niin, jospa tuot ei sytty tulla. Nyt on haulakeet trukkin hommat. Tämmöset pitää olla kaikilla niin tarvit niin tulosta. Laittaa paikalle. Itikäkki. Katsotaan nyt, miten tämä pello, tämä keksintä tuosta. Pellokko mitenkä, mitenkä kauan pello. Nyt tässä on kaikki, tämäkin on tuota nyt, niin. Tuokin on tuossa niin veli parhaimmilla. Tämä on vähän sen tuo, mutta ei tuot haittaa tuokka, on tuo tuolla on. Siinä pitäisi olla semmoinen kierrettävä nappi oikeasti. Haulaketrukkin nappi. Nyt tässä nyt on tätä uudistuksia tullut. Haulaketrukki. Kerätä vehkeet. Aika väsyttävä on tämä haulaketrukkin laittelu. Nyt siinä on